valtausalue ylettyy melkein Meltosjärven kylälle asti ja tänne tuoreromppaat, karhuromppaat, kuusikkoromppaat suojelualueiden ympäristöön ja sitten tänne Mustjärvi-Kattasjärven natura-alueelle reilusti. Alussahan tämä lähti uraanihankkeena, mutta hyvin pian sitten kun huomattiin, että paikallinen väestö, varsinkin naiset tällä alueella, vastustivat uraanin etsintää ja mahdollista uraanikaivosta, niin sen jälkeen sitten alettiinkin puhua kultakaivoksesta. Kaivoslaki Suomessa on tällä hetkellä sellainen, että toistaiseksi ei voida estää edes suojelualueelle tapahtuvaa koeporausta. Että tässä puhutaan siis historiasta. Kaikessa eloperäisessä aineksessa. Jo ihan kaikessa. Elää sienirihmastoja. Siellä kaikkeen seassa.